kaje sumu ya popa kodi pana kodi axe de alas bro ala teke master axe de alas te kolla vaan nousua täällä mä me ollaan tulos kaikki te isot youtubettaat varokaa me ollaan tulos mä ette tiedä axe de alas te movement valotus on tulos kattoo tsekatko tota tälle mennään ylöspäin tälle mennään ylöspäin tälle me Mä kuulun huhui, että huomenna on Myyrmäen taiteilijoita. Ronnie Back, varmaan yksi isompi juttu, että mitä löytyy. Se on Ronnie Back. Kello Ronnie Back on mun huudeella. Meidät oikein, sen pitää saurauttaa meidät. Tehdään sinä pakko. Joo, sen pitää saurauttaa meidät. Me mennään me pitää oma meet and greet sen vieressä, tiiätsä. Me näytetään silleen, että kyllä meilläkin on faneja, tiiätsä. Kyllä me ollaan se, me ollaan se sauti arvoisa. Ronnie Back, pakko sanoa, sä oot kova, mut XTLST Movement. Me ota tää. Ronnie Back, tubettaja. Tiiätsä, me ei päästä ikinä, meidän kanava ei pääse ikinä ylös. Eli me otetaan malli istuutta. Tiiätsä, kenen, kuka voisi olla meidän sensei? Me saadaan 10 tonnia täyteen. Kuka muu kuin yksi isommista tubettajista? Ronnie Back! Neitsi. Ota vaan parhaimmat senseit auttaa mua nostaa mun kanava. Tiedätkö, me laitetaan tähän kanavankin titleen Ronnie Back, me saadaan miljoona viestiä. Eikö se ole hyvä idea? Sun pitäisi antaa mulle jotain tyylivinkkejä oikeesti. Onko se hyvä idea? Joo, todellakin. Siis voi laittaa mun nimeä ihan mihin taas. Me laitetaan Ronnie Back meillä, ei clickbait. Ja me laitetaan se 3 sekunnin pätkä, mitä me otettiin siihen meetupiin. Siihen loppuun ei me sanota mitään. Tää tyyli tulee... Susilaama adoptoi mut ja sitten näin. Ei, tää tyyli tulee siitä. Et tiiätsä, muunlaisille ihmisille ei löydy tiiätsä oikein kokoisia vaatteita. Tiiätsä mikä meidän molemmat on vaikeuksia löytää? Fresman puku. 10 tonni tuli täyteen, boy! Tää on kuva Ronnie Back Sensei. 10 tonni tuli täyteen. Kiitos. Kiitos Ronnie Backille arvostelun. Täysin mun ansio, täysin sun ansio, bro. Ehkä me ollaan vielä kaukana sun luvuista, mut... Kuule, jouluun mennes. Jouluun me... Tässä on 0. Joo, 1-0 lisää. Tiedätkö, nämä numerot, nämä niin isoja, tiedätkö, enää pysy enää... Tiedätkö, sun numerot sekoittaa mun pään, tiedätkö? Mä voin ehkä tehdä sulle shoutoutti tai jotain. Okay. Te ette ikinä usko, kenen kyynis mä oon. Tumehommat ei maksa tarpeeksi, ja otetaan aika kuskiksi. Näin on, näin on. Joo. Tää on harvinainen päivä, kun mä syön ruokaa. Katsotaan yhtä uhut kuin minä. Kana, moki nuudeli. Kana, soja nuudeli. Velli, sun saa. Mitä tapahtui, bro? Kebab on siellä 14. Spotify Top 50. Siellä 14. Äijä, ilman IVG:t kebab olisi nyt top 5. Sori Mäkki, mut kebab ohitti nyt juoppakuski. Ei, ei, kebab, jo, kebabi. Te tiedätte mikä on homman nimi, vai hitte? 7000 tilaa, sairaan hullu bro. Mikä meno tää? Tälle me juhlitaan 7000 päivässä. XDLSD mä. Panee koko ajan. Kiitos oikeesti, vittu me saatiin hyvin tilaa ite ansiosta. Uhu, 10 tonni tosta vaan bro. Hei, otetaan sulla uusi IG-kuva tossa Fitness for 7 edessä. Ai tos. Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa, muumilaksot tarinoita, muumilaksot tarinoita. Onks tää se meidän lava, bro? Kaapataan tuo lava. Bro, ketä meitä seuraa? Katsotaanko taakse? Siellä seuraa, bro. Siellä seuraa, bro. Niin, no jos se näkyy just siinä hyvin. What up, man? Moikka tässä. Moro. Aho, kiitti, bro. Tervetuloa.
kiitti, kiitti. Mä saan just omalle keikalle mainon. Paljon maksaa se 10 euroa. Mieti nyt paljon se maksaa. Jos yksi juustohampurilainen maksaa 1 euroa, niin paljon 10 semmos maksaa se 10 euroa. Anna ihmisille tilaa hengittää. Ja sääks tehdä se movementti video? Tehdään me koko ajan. Mä tehdään nyt tässä. Haluatko sanoa jotain? Mä enkä seuraa toi XLS movement. Mitä vähän nyrkkii tää kamera? Oho! Me. Me laittaa Ronnie Backin jono kääntiin sun puolelle. Mitä mä teen? Kuva vai video? Anna nyt! Vittu mikä lähti! Toi keikka, mikä toi on? Ei mä tiedä, mennään sinne. Mennään haippaa tätä keikkaa. Kaikki menee haippaa tätä keikkaa, bro. Seisoo sun edessäs, onks sun liian pimet edessäs, onks sin liian pimet. Mä oon yrittänyt kirjoittaa sus biisa, ja niinku on pää täynnä. Feikkei kavereita, risla papereita. Feikkei kavereita, risla papereita. Maailmaa. Ei, tää tunnelis kaikuu hyvin. Tässä pidetään meidän oma keikka, bro. No niin, pistä kajarille kebabi täysin. Tähän näin. Tässä kebab. Kaikki tähän rinki. Me ollaan tässä, bro. Spotify lista 14. Mikael Gabriel, Flex Life. Varmaan, että sä mahut sinne. Moro. Moro. Oh my god. Nyt sinun mennä salille. Tää roustaa niin pahasta. Mä voin maksaa sulle kuukausimaksut. Mä palkkaan tää roustaa kaikki mun tiedät sä vihaajat. Hei, mä palkkaan sut freshin. Mä oon mennyt jo salille, ruokasalille. Jos mä sanon läskiksi, se on kehu vaan. Voin mä mennä salille, siellä on aina tiedät sä aulassa semmonen, mistä saa sämpylöitä tällä. Nyt on kyllä niin Jonne setit, et. Bad boy, mä näin, että sun tilillä on 0 euroa. Tässä sulla on lahjoitus. Bad boy, haluatko saada lapsen? En oikeastaan. No tässä sulla vähän Esto lapsen saamista. Mun naama on Esto lasten saamisella. Täytyy kysyä kysymyksiä, onko sä Pia Pirit tullut Ivessa munaan? En mä kertois vaikka noin. Bad boy. Me ei rikota YouTube-sääntöjä, mutta me rikota kaikkea muuta sääntöjä. Mammi-sääntöjä. Kato mun grip-valkki. Äijä, et sä saa, että mä näen tämän. Kato, putsaa mun jalkahome. Tässä on Arttu Lindemanna täällä. Tässä on Arttu Lindemanna. Näytä. Arttu Lindemanna. Miksi sä kuvaat vielä? Et sä tiedä, kuka mä oon? Ootsä se maski, se vitu kova äijä, tiedät sä... Mä oon Adiel Hasla, hyvää päivää. Ei vittu se sun uusi biisi, se ota kiinni, ihan sairaan hyvä. Mitä sä sait ideat, se ota kiinni biisi, bro? Siis kerran mä varastin kaupasta, ja sit vartija lähti mun perään, sit mä vaan lauloin sitä. Mut sit se sai mut kiinni. Helppohan se on läski saada kiinni. Kuunnelkaa, toi naapuri muuttaa. Ja mä ihmettelin sitä, että se on kestänyt näin kauan jo mua. ei tarvi miettiä kauheasti, miksi ne muuttaa pois. Kyllä mä muuttaisin pois, jos mä olisin.
kaikki aina sanoo Snapissa, et eikö sun naapurit valita ikinä? Eikö sun naapurit? Soita passo mun sen liian luja. Mä haluan nähdä kuka seuraava naapuri, jos se tulee järkyttyä. Hei, mitä sä nyt taas teet tää jääkaappi? Pois. Moi. Okei, nyt mä sain lahjan. Kiitos. Me avataan tää videolla. Paperilappu ja... Mitä täällä on? Kattokaa, mä sain My Little Ponyin. Lemmikki, tähän sopii suoraan tähän peiton väriin ja kaikki. Täällä on. Stimmin me tylsätään... Ja tykätään sun musiikista ja tosi hauska ja... Box please vastais joskus meidän snappeihin. Ja tässä sulle haaste. Värjä sun hiukset liilaks. XD, LSD, me ollaan täällä Dondossa, vedetään vähän se kaikenlaista joukossa. Myr York! Länsi, Vantaa, West Side ja Itä-Vantaa collab. Tikkurilla. Itä ja Länsi. Tää Myrsi, Itä ja Länsi-Vantaa collab. Me ollaan nykyään yhdessä. Ollaan. Sama jengi. Ja XD, LSD, squad, you know what it is. Oh. Onko se takana se kieli, kato. Sä sain ne raidat. Mun piti saada tuonne huppari kanssa. Joo, se on tulossa. Koko squad, keikka man. Muus YouTube-kanava, bro. Tulos. Ei, 10 000 chill. 10 000 saatiin just täältä. Y'all crazy. Damn, man. Kevin Tandru, Matt Grokki. Kyl! Täällä ollaan tänään Slimmilli keikalla Dondossa. Myrmäki, what's up? Myrmäki toi Snapchat vitun geofilterin, vitun kova bro. Muistakos kommentoi, että se yksi teidän biisi siellä SoundCloudissa? Ja tykkäsit se Eat My Ass biisi. Joo, vittu se on kova. Se on, on vai? On. Ja miten se vitsi, siis me oltiin silleen se on mitään kova. Vittua. Lexi, et sano anteeksi. Mut jos sä antaa lapsen. Mä heitän nää. Okei, vielä Lepurtar. Okei, tää riittää kaikille. Tässä on eri... Kuka sen saa? Älkää naurako, mut mä oon jumis mun omas kämpäs. Mä pääsen pois mun kämpäs. Mä avasin tän ruuvilla kaikki, että mä pääsen täällä pois. Mut ei tää... En pääse täällä pois. Okei, okay, mulle sanottiin, että mä otan tän kahvan pois ja mä työnnän joku kynän tyyliin tohon, että se menee irti. No jotain sieltä tippu, mut ei tää ovi silti... Ei, mä luovun tänne, kun tää koko vitu ovi tuhoutuu. Mä otan ulkopuolista. Hyppä, mä otan se kameralle, bro. Oot sä varma? Okei, no me laitetaan hidastus, jos sä kuolet. Me tullaan sun hautajaisiin. Me tullaan kuolemaan. Tää meidän piha muuttuu hautajaisiin. Mitä vaan et ämmät, eiks niin? Mitä vaan et ämmät? Mitä vaan et ämmät? Harvoin saa meidät kahdet molemmat tähän. Tuossa on Mikael ja Gabriel Mansion. Tässä on se tunnettu puutarha. Täällä kasvaa ne kurkut. Se on nyt poimunut ne pois. Joo, Miklu! Miks sun biisit on kadonnut top 50 listan? Miks mun biisi on vaan siellä nyt? Ei se vastaa. Mä tarvii apua. Jumis. Keinununussa. Apu, pysy! Äijä, mä rullaan ton lompakun. Tiesi, kun mä tuun myrtsiin näinkään. On pakko lähteä. Jos toi kamera ei rullaa, sit olis kaikki tää Slimmin varakkeelle. Tässä on tullut muu, tässä jäljellä se muupen kanava. Joo, hyvä bro. Mä olen 2000, mennään 20 000 tilaa. Rippa! Postimies Pate,
tuo mun postit joka päivä. Ei! Postimies Pate, postimies Pate, on ihan hyvä äijä. Postimies Pate tuo aina postei mulle. Yeah.